haluaisitko sinä auttaa nuoren osaajan alkuun urallaan? Mitä neuvoja olisit itse halunnut kuulla urasi alussa? Tartu tilaisuuteen ja ryhdy mentoriksi korkeakoulutetulle nuorelle. Kuopion alueen kauppakamari haluaa, että tämän alueen yritykset kasvaa ja menestyy. Siihen kasvuun ja menestykseen me tarvitaan osaajia. Suomen mentorit on yksi Suomen vanhimmista mentorointia korkeakoulutetuille nuorille tekevistä yhdistyksistä. Meidät on perustettu vuonna 2012 ja siitä lähtien ollaan sitten tehty mentorointia ja tähän päivän mennessä yli 2800 nuorta on meidän kautta saanut mentorin ja noin 500 on sitten saanut työpaikan erilaisista treeniohjelmista meidän kumppanityönantajien puitteissa. Joo, eli tammikuussa lähtee kunnolla sitten toiminta käyntiin. Sitten alkuvuoden aikana me löydetään tämmöiset sopivat mentoriparit. Ja sitten meillä on tämmöinen aloituskysely, missä vähän niin kuin kartoitetaan sit tietoa siitä, että esimerkiksi yritysten, mutta myös aktorien toiveita siitä, että millaisia koulutuksia mahdollisesti toivotaan tämän tulevan puolen vuoden aikana. Ja sitten elokuussa on sitten tämä päätöstilaisuus, missä kootaan kaikki nämä kokemukset yhteen. Ja ehkä vielä yksi semmoinen niin kuin nimenomaan tähän räätälöityyn mentorointiohjelmaan liittyvä asia on se, että tässä kyseisessä mentorointiohjelmassa luodaan myös tämmöisiä niin kuin intressiryhmiä sitten näiden nuorten ja osallistuvien mentoreiden välille, jotta löydetään sitten tämmöisiä hyviä niin kuin myös vertais- ja ryhmämentoroinnin muotoja, joilla sitten voidaan avittaa näitä nuoria löytämään työmahdollisuuksia alueelta.